Hirvee, se olisi nyt taas Ossosten esittelyvuoro. Tuli tuossa liiterissä käytyä jälleen kerran. Joten otetaanpa täältä ensiksi reppu perinteiseen tyyliin, eikä katkokävelyt hyviin. Kivesvettä. Apelsiinin nektaria. Orangijuise. Orangijuise. Noin, ja sitten ensimmäinen kuussukka. Läskiäispulla mansikki hillolla. Kivesvettä. Mansikkin sekomehu tiiviste. Bullet pornia. Apaki sretanstyle. Kuisse lorina. Rosvon pasisti. Ääshässäkkä. Watcher remix satsi. Maksapa tee. Sisken pesto räppi. Papyn sillipeppersiä. Ja sitten toinen pussi. Apelsiinin nektaria. Maitua. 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 Ja sitten kolmas pussi. Spekutti sarponäärä. Sisken Svet et Souri. Rasilainen hapankaali. Sisken Condom Bleu. Viljapossun ohut vileileike. Pekonin hernekeitto. No, siinä oli ostokset. Eiköhän näillä jälleen tämän aamupäivän tässä hinsasti pärjää. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi niin liian hervellistä, niin otetaan pieni tohtori nyt hippuriin. No niin, hyvää tiistaita kaikille. Se on Mortonki.